Morjesta kaikille. Me ollaan täällä Sandin kanssa täällä Tampereen keskustassa ja mä tulin vähän jututtamaan sua tällaisista järjestelyasioista. Ja muutenkin sitten vähän jutellaan muun muassa varmaan NLP:stä ja vähän life coachista ja coachingista ja näin poispäin. Mutta kerropa vähän Sandy itsestäsi enemmän. Siis Talarman Sandy, ammattijärjestäjä ja life coach, eli selkeyden ja elämän selkeyttämisen kanssa tekemisissä. No niin, ja sä oot tosiaan löytänyt tälle, tää ei ole ihan tällainen perinteinen ammatti, tää ammattijärjestelijä, niin kerrotko vähän siitä, että miten sä löysit niin kun tiesi tähän pisteeseen, missä nyt olet? Mä muistan, että mä luin lehdestä joskus monta vuotta sitten ammattijärjestäjästä ja ajattelin, että vau, että tosi jotenkin se niin kuin muhun iski ihan täysillä. Silloin elämäntilanne oli sellainen, että en voinut ajatella, että siltä istumalta olisin lähtenyt sitä selvittämään, että miten voi tulla ammattijärjestäjäksi ja mitä kaikkea se voisi olla, mutta pistin mieleen ja sitten kun oli lapset vähän isompia, niin otin asia uudestaan esille ja silloin myös olin kiinnostunut jo life coachingista ja tämmöisestä ylipäätään niin kuin sen niin kuin elämän selkeyttämisestä monella tasolla. Ja sitten aloin ottaa selvää, että mitä minun täytyy tehdä, että mä voin tehdä tämmöisiä asioita. Niin juurikin, eli tavallaan sellainen niin kuin elämän suuri muutos, sisäinen muutos oli siinä sitten tapahtunut ja sitten aloit miettimään, että mitä tässä elämällä tekisi vai voiko myös puhua näin radikaalista muutoksesta? No tavallaan joo. Ja mä olin siis sosiaaliasemalla töissä ennen kuin sain lapset ja sitten oikeastaan sen koko ajan, kun olin kotona, niin mietin, että mitähän mä sitten alkaisin tekemään, että siis on sosionomi aiemmalta ammatiltani ja jotenkin aina ihmisten kanssa ollut tekemisessä ja se ihmisten kohtaaminen on ollut se juttu, mutta mä en ollut löytänyt vielä silloin sitä mun tapaa ja mulle ominaisinta tapaa tehdä ja että siinä olisi se pointti, mikä mulle on tärkeää. Se, että ihminen pääsee itse kohtaamaan itsensä ja kuuntelemaan itsensä ja löytää se oman ytimensä, niin sinne mä en ollut vielä päässyt näillä perinteisillä jutuilla, että on ollut varhaiskasvatuksessa ja koulussa ja sitten tosiaan sosiaaliasemalla. Ihan älyttömän tärkeä asia tuo, mistä puhut, eli sitä sisäisestä tuntemuksesta ja siitä. Ja nykyään on onneksi alettu puhumaan sitä jo laajemmin. Ja sehän on oikeastaan kaiken perusta. Kyllä. Ja tämä on mahtava mun mielestä lähestymistapa tähän niin kuin asiaan, eli kun mennään järjestelemään sitä ulkoista, niin se niin kuin muuttaa sitä sisäistäkin. Ja tuossa niin kuin juteltiin, niin mitä itsellä on, niin kuin, mulla on tehnyt tavaraa ja sellaisen järjestelemiseen niin kuin sellainen intohimoinen suhde siinä mielessä, että on niin huomannut sen selvästi, että kun on paljon niin kuin sitä materiaa ja pientä tavaraa ja sotkusta ympärillä, niin miten se vaikuttaa koko siihen omaan niin olemassaoloon tai sellainen, että siinä tulee sellaista pientä ahdistusta versus siihen, että sitten kun siivoat ja laitat ja asiat on järjestyksessä, niin se muuttuu se oma olo ihan radikaalisti. Että se on tosi niin kuin jännä ja olet varmaan itsekin tämän itse huomannut, enkä varmasti työsi puolesta sitten. Joo, ja se on ennestään siis ennen kuin olin itse käynyt näitä kouluja, niin siis on tietysti oman kotini järjestänyt moneenkin kertaan ja käynyt sen läpi, että miten täytyy niin kuin itse löytää se, mikä itselle on tärkeää ja mikä taas on semmoista, minkä voi antaa mennä. Ja miten se sitten siellä kotona, ikään kuin se erottelukyky sen kaiken tärkeän ja vähemmän tärkeän kanssa tulee helposti niiden tavaroiden kautta ja sitten rupeaa miettimään sitä, että mikä täällä kotona on se, mikä tukee mua tässä elämäntilanteessa. Silloin mä olin lasten kanssa kotona ja paljon vietin aikaa kotona. Joo. Ja sitten sitä hälinää ja semmoista elämää on ihan riittävästi siinä ympärillä. Ja mulle taas mä ajattelen sillä lailla, että ne pinot ja tavarakasat ja tämmöiset on ihan samaa hälinää. Ja sitten kun on muutenkin sellainen ilotulitus niin kuin aina päässä, että on paljon ideoita ja innostuu asioista, niin jossain täytyy niin kuin sit olla se paikka, että kun katsoo jonnekin, niin ei ole mitään niitä sellaisia ärsykkeitä. Voi niin kuin rauhassa vaan olla. Nimenomaan se on. on. Lapset saa nukkua, niin sitten se, että meillä on vihdoin ja viimein, kun saatu valkoiset seinät olohuoneeseen, niin mä oon aivan tyytyväinen, siellä ei ole vielä mitään seinälläkään ollut pitkään aikaa, että mä oon tyytyväinen siitä, että vähän sama kuin meillä, että tehtiin remppaa, niin ei ole mitään olohuoneen seinille laitettu, riittää ne tapetit ja näin, niin se on niin tosi kiva. Joo, mä ajattelen, että se elämä tulee kuitenkin siitä elämästä siellä kotona ja tällä hetkellä parhaiten tukee se, että
se tila ei ole hirveän täynnä väriä ja tavaraa. Otatko sä sitten, kun sä meet sinne järjestämään, niin huomioon tällaisen feng shuin? Siitähän puhutaan paljon. En paljon sisustamisesta tiedä, mutta tämä on kuullut moneltakin taholta, että onko feng shuit kunnossa? Niin. No mä en ole siis perehtynyt feng shuihin, mutta uskon siihen, että silloin kun itseensä kuunnellen laittaa sitä kotia järjestykseen, niin ei voi mennä pieleen mun mielestä. Että sitten tietää, että mikä määrä itselle on sopivaa, sillä on tärkeät asiat esillä. Jos tykkää runsaammasta sisustuksesta, niin siinä ei ole mitään pahaa. Se on se tärkeintä, että miltä itsestä tuntuu siellä kotona. Ja kyllä sen sitten, kun keskittyy siihen, että miltä musta täällä tuntuu, niin kyllähän sen tietää, miltä siellä tuntuu. Nimenomaan, että tuostakin puhuttiin, että kun johonkin menee jonkun kavereiden luo tai jotain, ja sitten siellä on ihan älyttömästi tavaraa, ja itse alkaa sillä vähän sormet syyhyämään, että pitäisiköhän vähän järjestellä ja laittaa niin kuin näin. Mutta sitten saattaa se ihminen, että se ei niinku huomaakaan, joka siellä asuu tai näin, niin et ei se pidä niinku minään tavallaan sitä. Onko se sitten niinku ihan ok tavallaan vai? Ei missään nimessä ole. Niin kauhea natsi tulee ja sanoo, että nyt laitetaan paikat kuntoon. Siis mä itse asiassa edes kiinnitä huomioon niin kuin muiden luona olemiseen. Mulle on tärkeää, että se ihminen, kenen luona ollaan, niin sillä on hyvä olla. Joo. Ja sitten musta on kiva, että on erilaisia koteja, erilaisia tyylejä, erilaisia tavaroita. Ja sitten jos toisella on hankala olo, niin mä kyllä sit pystyn tekemään sille ololle jotain. Että sitten jutellaan ja oikein kohtaaminen ihan sama, mitä niin kuin ympärillä näyttää. Mutta se, että ruvetaan juttelemaan ja katselee sitä ympäristöä uudella tavalla. Kyllä. Ja silloin myöskin, kun tämä kodin asukas pääsee näkemään sen tilan uudella tavalla. Ja sitten myöskin näkemään sen, että kun sille siis tavaroillehan tulee sokeeksi ja sille järjestykselle tulee sokeeksi, niin sitten ei tarvitse kuin muutama kysymys välttämättä, niin heti alkaa ihan uudella tavalla näkemään sen oman kotinsa ja tajuaa sen, että ai niin joo, mulla on tosiaan täällä tämmöistä, että no näistä mä en itse asiassa edes tykkää enää, okei, no se on aika selvää. Tai sitten se, että mä haluaisin, sitten sieltä rupeaa tulemaan, että mä haluaisin, että olisi valoisa ja mä haluaisin, että tässä olisi avara ja sitten mä haluaisin nämä asiat esille ja okei, tehdään sen pohjalta. Että se on aina tärkeää se, miltä tuntuu siellä omassa kodissa. Et se on sitten se, miltä näyttää, niin se on oikeastaan ihan sivuseikka, se tulee sen jälkeen vasta. Juurikin näin on siinä mielessä kyllä ihan samoilla linjoilla, että se sisustaminen ja sen, että meillä esimerkiksi kun tullaan sisään, niin roikkuu heti renkaat katossa. Ja tietäisin, että monet ei sitä hyväksyisi missään nimessä, mutta se toimii meille ja me tehdään siinä kuperkeikkoja ja käytetään oikeasti niitä. Ja vaikka ne on siinä niin paraatipaikalla, että monet saa väistellä niitä, mutta ne toimii meillä tosi hyvin. Ja se on teidän koti. Se on meidän koti, niin eihän siinä mitään sillä, että se on kyllä tosi tärkeää, että vaikka ei ole niin sisustuksellisesti nyt niin mun mielestä se ei niinku merkkaa mitään, että jos itse tykkää siitä. Ja se käytännöllisyys ja semmoinen toiminnallisuus ja toimivuus siellä kotona, sehän on kaikista tärkeintä. Sen takia, että siellä eletään sitä arkea. Että jos on tosi, niin kuin, saa olla toki kaunistakin ilman muuta, mutta jos on pelkästään niin kuin siihen kauneuteen kiinnitetty huomioon, eikä siihen toimivuuteen, niin kyllähän siinä niin kuin helposti sitten menee hermo, kun se aamu ei toimi niin kuin haluaisi sitä lähteä niin kuin koko päivä menemään sitten tavallaan pikaurille. Mutta jos aamu on semmoinen mukava, että siellä saa kahvit keitettyä ja aamupalat tehtyä ja jos on lapsia, niin lapset puettua ja lähettyä sieltä kotiin jokainen hyvällä mielellä niin kuin omille jutuilleen, niin se on hirveän tärkeää. Ja sitten toisaalta, jos se ei toimisi, niin ei silloin oikeastaan hirveästi väliä, vaikka se olisi kuinka kaunis se koti. Ihan oikein, näin itsekin siitä ajattelen juurikin. Mitäs sitten olet törmännyt varmaan tällaiseen aatteeseen kuin minimalismi? Joo. Niin mitäs siitä, onko sulla siitä sanottavaa ja ootko huomannut sen suomalaisissa kodeissa, että onko sitä tavaraa liikaa vai liian vähän vai mitä sä ajattelet tämän niin kuin idean, onko se nyt, voisitte sanoa ideologiaksi tavallaan niin. No varmaan moni kun kuulee ammattijärjestöstä, niin ajattelee, että se tavoite on niin kuin se minimalismi, että nyt ei ole sit mitään kotona, että hyvin askeettisesti eletään. Mutta sehän ei ole välttämättä ollenkaan kaikkien tavoite, mutta ymmärrän kyllä, että se viehättää. Ja mä ajattelen, että esimerkiksi meillä kotona olohuone on aika minimalistinen ja se on mulle riittävä. Ja sitten se, että mä haluan, että kaapitkin olisi sillä tavalla järjestyksessä löytää etsimänsä, mutta se ei välttämättä tarkoita koko kotia. Eikä se tarvitse olla tämmöinen taikaiskusta, että no niin, nyt meillä on huomisesta lähtien, meillä eletään tämän mukaan. Vaan pikkuhiljaa just se, että
monesti se kodin järjestäminen menee kierroksittain tai kerroksittain, kummin se haluaa ajatella. Et ensin sieltä lähtee ne ilmiselvästi jo, mitkä ei enää palvele sitä omaa elämää, karsitaan pois. Ja kun se perusjärjestys on tullut, niin se pikkuhiljaa saattaa joillekin tulla sellainen, että itse asiassa mä huomaan, että mä en nyt tarvii näitäkään. Ja sitten huomaan, että no en mä oikeastaan enää välitä näistäkään. Ja loppujen lopuksi ihminen tulee tosi vähällä toimeen. Jos ajattelee vaikka kesämökillä, niin eihän siellä välttämättä ole hirveästi tavaraa tai lomareissuilla. Että hyvinkin pienellä pitkänkin tulee toimeen. Että ehkä moni sitten kyseenalaistaa siinä sen, että mikä tavaramäärä tässä elämäntilanteessa on sopiva, mitä tällä hetkellä kaipaa siihen elämään, mitä tarvii tällä hetkellä omassa elämässä. Ja sitten voi vaan huomata pikkuhiljaa, että no itse asiassa mä tarvitsen tosi vähän ja tämä on helpottavaa. Se ei myöskään sido kauheasti, jos tykkää, että esimerkiksi asuu osa vuodesta ulkomailla tai ettei ole semmoinen ankkuri, se tavara. Nyt muut asiat voi olla. niin. Joo, se on kyllä ihan todellakin totta, mitä sanoit. Ja puhuttiin jo tuossa vähän tuosta niinku ihmismielestä ja psykologiasta ja sä oot niinku käynyt NLP tosiaan ja oot life coach ja sä ymmärrät vähän ehkä syvällisemminkin myös tätä niinku pintaa syvemmälle. Niin onko sun mielestä sitten jotenkin, liittyykö nämä asiat toisiinsa, tätä ulkoinen ja sisäinen, että joo, kaikki liittyy kaikkeen. Kaikki liittyy kaikkeen, siihen mä uskon, että kaikki liittyy kaikkeen, kyllä. Ja esimerkiksi siis mulla on verkkokurssi kodin järjestämisestä, niin se on hauskaa, että todella moni, voisin sanoa melkein kaikki, on järjestelmällisiä ihmisiä, jotka sillä kurssilla on. Mutta se ei tarkoita sitä, että aina olisi aikaa, voimia tai keinoja pitää sitä järjestystä yllä. Tulee elämänmuutoksia, jotka tuo valtavasti yhtäkkiä tavaraa tai sitten on isomman asunnon jälkeen pienempi asunto tai mitä tahansa. Että siinä jotain tapahtuu, mutta silloin jos on järjestelmällinen luonne, niin silloinhan se häiritsee, jos ei ole sitä järjestystä ympärillä. Ja sitten taas jos on sillä ei ole niin suurta merkitystä, että pystyy sen mielenrauhan niin kuin löytämään ilman sitä, että on niin kuin kaikki viimeisen päälle siinä ympärillä, niin se on niin ihmisestä niin kuin riippuvaista se, että miten sen epäjärjestyksen kokee. Mutta ne ihmiset, jotka tulee yleensä mun luokse, niin kokee, että se epäjärjestys häiritsee ja he on oikeasti järjestelmällisiä. Paljon on tämmöisiä hyvin niin kuin suorituskeskeisiäkin ihmisiä, jotka nyt sitten oppii sitä lempeyttä ja lempeää lähestymistapaa itteensä ja kotiin ja elämään ylipäätänsäkin sitten sen kautta, että hyväksyy sen epäjärjestyksen ja keskeneräisyyden ja sen, että hetkessä ei tule valmista. Se on tosi hyvä koulu varmasti meille kaikille tavalla tai toisella. Totta. Että kaikki mulle heti tänne asenne, niin ei ole tässäkään asiassa sillain, että pikkuhiljaa itseään kuunnelleen ja tehden ja kunnioittaen. Joo. Minkälainen sulla on keskivertoasiakas, jos ajatellaan, niin minkälaisia tulee, tai minkälaisilta tyypeiltä tulee sitten yhteydenottoja? Joo. Vai voiko sitä mitenkään kategorisoida sillain? No ehkä se just on se yhdistävä tekijä, että vaatii itseltään aika paljon ja on järjestelmällinen ja ehkä täydellisyyden tavoittelijakin sieltä löytyy. Ja koska silloin tämä häiritsee eniten se ulkoinen. Ja monesti on ollut elämänmuutoksia, isoja elämänmuutoksia, lasten syntymää tai että on vaihtanut vaikka uraa tai tämmöistä niin jotain isompaa on tapahtunut. Tai sitten pikkuhiljaa on kertynyt sitä tavaraa ja yhtäkkiä sitten havahtuu siihen, että tämä ei tunnu enää hyvältä. Että nyt sen tuntee semmoisena tukoksena omassa elämässään. Joo. Ja tämähän ei vielä ole niin kauhean yleisessä tiedosta, että tällaistakin palvelua on tarjolla, niin nyt on senkin takia tässä hyvä haastatella sitten ja tuoda tätä tietoisuuteen, että oikeasti tälläkin saralla voi ja kannattaa pyytää apua. Joo, sitten. Ilman muuta. Että ja lähinnä sen takiakin, että monesti mun asiakkaat on useita vuosia saattanut miettiä sitä, että pitäisi tehdä jotain. Mutta sitten meissä on aika syvällä myöskin se, että pitäisi osata itse tehdä jotain. Että kohan nyt mä osaan järjestää, kukaan nyt ei osaa kotiansa järjestää. Ja yleensä se ei olekaan siitä kiinni, että etteikö osaisi, vaan se on kasvanut niin isoksi omassa päässä se epäjärjestys. Se on yksi iso möykky ja sen ratkaiseminen tuntuu vaikealta. Sitä on helppo lykätä, kun eihän siihen päivässä voi, sitä ei voi päivässä muuttaa.
Ja mun tehtävä yleensä on auttaa just näkemään se tila uudella tavalla, pilkkomaan sitä mökkyä, että ymmärtää, että mitä täällä kaikkea on ja mistä mä voisin aloittaa. Ja sitten kun tehdään hetken aikaa yhtä matkaa sitä asiaa, niin sen jälkeen oppii niitä keinoja näkemään toisiin ja tekemään itselle sopivalla tavalla sopivan pätkän kerralla, ettei haukata liian isoa palaa. Vaan että luottaa siihen, että se pienillä askeleilla etenee se asia ja sitten aikanaan tulee valmista. Niinpä. Sillä tavalla, kun nyt valmista voi tulla, mä ajattelen, että koskaan ei tule sillä lailla valmista, että no tässä nyt ollaan sitten, elämä ei ole staattinen tila, vaan koko ajan muuttuu. Mutta sitten sen muutoksen kanssa on helpompi elää, kun siinä ei ole niin paljon sitä painolastia ympärillä. Totta. Ja kuulin tästä, että sun asiakkaat, jotka on lähtenyt tästä kodin järjestämisestä liikkeelle, niin jatkaa sitten sun kanssa vielä sitten vähän ehkä syvemmällekin sinne itseensä ja pystyt heitäkin sitten hyvin auttamaan siinä. Joo. Se on, jokaisella on se oma polkunsa, mutta sitten kun me ollaan niin kuin, tai mun työssä se on aina se ytimensä se selkeys ja semmoinen just se itsensä kuunteleminen. Ja sitten kun sitä kotia konkreettisesti järjestää, niin se herättää niin paljon siellä. Ehkä sellaisiakin asioita, että mä oon haaveillut pitkään jostakin. Ja nyt kun mä saan kertaa tämän kodinkin järjestyksen, niin mähän voi itse asiassa tehdä mitä vaan. Sellainen kokemus mulla itselläni on myöskin. Niinpä. Ja sitten se, että no mitä se voisi olla ja mitä mä oikeasti haluaisin. Se on tosi mielenkiintoinen. Niinpä. Ja suthan tunnetaankin myöskin tällaisena unelmien puolesta puhujana ja unelmointivalmentajana. Kerrotko tästä? Se on mahtavaa. Kuulostaa ainakin itselle sillä kun just muutama viikko sitten tein aarekartan tai mielekartan ja tykkään tehdä sellaisia mielikuvaharjoitteita, lähteä liitelemään välillä johonkin niin kuin ihan minne nyt vaan lähteekin. Ja se on sellaista niin kuin vapautumista niin kuin vähän sen tästä arjen rutiineista ja näin poispäin. Mutta se on, niin kuin, on huomannut se, että nykyihmisillä saattaa olla niin kuin aika ei että uskaltaa tavallaan. Ja niin kuin ensimmäisenä, että jos lähtee niin kuin edes mielessään ajattelemaan, niin saattaa olla, että ei tämä voi toteutua, en mä uskalla. Tai joku sellainen blokki tulee heti siellä vastaan. Ja on toki itsellekin joskus tulee, kun lähdet vaan jotain niin fiilistelemään, niin no, joku mielenosa sanoo, että no kannattaako nyt näin. Niin. Ja ei sitä kuitenkaan. Niin tuo se justi, ei kannata, ei tule kuitenkaan mitään. Niin kuin, ja petyt vaan, pessimisti ei pety. Pysytään ruodussa. Niin. Mutta mitä sä tähän sanoisit? Että se on vähän semmoinen harjoittelukysymyskin ehkä. Et mä 3 vuotta sitten olin Koppelamäen Ilkan valmennuksessa, ryhmävalmennuksessa. Ilkka on mahtava tyyppi, joo. Ja siellä oli sellainen tehtävä viikko, missä oli, niin kun piti muistaakseni 100 asiaa lisätä, mitä haluaisi. Ja voisinko mä nyt 5 ihan sitten keksinyt siihen. Mutta sen mä niin jotenkin tajusin sen, että mulle unelmointi oli sitä, että mun täytyy heti tietää, miten se ratkaistaan. Siis miten se on mahdollista. Jos mä en tiedä, niin eihän sitä kannata unelmoidakaan. Ei nämä asiat ole vaan niin mahdollisia. Ja sen takia mulla oli hyvin konkreettisia tämmöisiä realistisia, mun mielestä realistisia, nyt kyllä mun realistinen on ihan eri kuin silloin 3 vuotta sitten. Mutta ne oli hyvin semmoisia, että no mitäs mä nyt sit haluaisin niin hyvin tämmöisiä, että joo, sen mä ehkä voisin, joo, nyt mä tiedän miten se voi toteuttaa, no se pääsee mun listalle heti kun mä tiedän miten se voi toteuttaa. Ja no, nykyisin en enää ajattele sillä tavalla. Ja eikä se on siis se haluaminenhan sinänsä ei ole se pääjuttu. Että unelmia ei tarvitse syntyä siitä, että joku asia olisi pielessä tai että haluaisi aina lisää, vaan oikeastaan mulle se on ollut semmoista, että kun mä oon toteuttanut sitten niitä unelmia ja löytänyt niitä omia unelmia, niin mä oon sitten vaan huomannut, että tämäkin on mulle mahdollista. Ja taas sitten kun on ottanut uuden harppauksen, hei mä voin tehdä tätäkin. Ja sitten mä oon päässyt tekemään just niitä asioita, mitä mä oon aina halunnut. Että tavallaan se ei menetä merkitystään se aiemmin saavutettu, vaan se keräytyy siihen päälle ja siihen elämään, että mä voin tehdä tätä kaikkea. Niinpä. Ja se on ollut mulle semmoinen, no ehkä siis maailman paras asia tietysti, mutta muutenkin se, että kaikki on mahdollista ja ne avautuu vaan niin askel askeleelta huomaa, että mä voin tehdä tätäkin. Niin, tarkoituksen mukaista. Kyllä. Ja sitten asiat vaan jotenkin kun sitten osaa keskittyä oikeisiin asioihin, niin aina huomaa sen mahdollisuuden ja kun tietää suunnilleen, että mitä se voisi olla, niin
se osaa huomioida sieltä ympäristöstä niitä asioita, mihin kannattaa tarttua. Ja tätä erottelukykyähän siis harjoitellaan just siellä kotona, kun järjestetään, huomataan mikä on tärkeää, mikä ei ole tärkeää. Just ihan tästä unelmoinnista ja siitä, että monet, niin kuin, ja, jotka nyt on vähän tällaista self-help-kirjallisuuttakin vastaan, että mitä niin kuin järkeä, että pitää niin kuin ekaksi itse tietää, mitä oikeasti haluaa. Että se välttämättä se hieno pemari tai luksuselämä jossain, mitä ensimmäisenä ajatellaan, että se on se on mun unelma. Niin eihän se niinku suurimmalle osallehan se ei oikeasti ole se hieno auto tuo mitään, vaan se on sellaista niinku ulkoa opittua. Niin onko siinä sitten niinku sudenkuoppakin tavallaan, että jos sä niinku lähdet vaan niinku ulkoisesti sitä niinku ajattelemaan, että no tuo olisi niinku, se hieno auto on nyt se, mitä mä niinku ehdottomasti haluan. Ja sitten että, niinku, tavallaan, että jos siinähän piilee ehkä se vaara, monet varmaan ajattelee sitäkin, että jos mä niinku lähden unelmoimaan, niin että saanko mä niinku tavallaan sitä niinku tehtyä tai okei, saan ehkä tehtyä, mutta miten mä nyt sen laittaisin niinku vähän ajatuskatkaista tästä, mikä nyt niin, että niinku se ulkopuolelta on tullut se unelma, että mä en voi tähän hetkeen olla tyytyväinen, jos en mä saa sitä hienoa autoa. Niin, kyllä. Että se niinku mun elämä on mitätöntä. Niin onko se niinku, että onko siinä piilee tavallaan sitten niinku sudenkuoppiakin, jos ei tavallaan itseänsä niinku vähän niinku tarkemmin vielä tutkiskele oikeasti niitä omia haluja, että vaan laittaa niinku paperille ehkä jotain, vai onko se vaan hyvä, että laittaa nyt, että ensimmäisenä tulee mieleen, että joku luksusasento, ulkomaille muutto, mitä nyt vaan niinku sitten, että... No kaikilla kannattaa laittaa siis vaikka paperille, koska sitten alkaa huomata sen, että mikä oikeasti koskettaa itteensä, että no onko se hieno auto se, mitä mä haluaisin, miltä se musta tuntuu, no mitä se mulle tarkoittaisi. Ja se pikkuhiljaa se just niin löytää ne omat merkityksensä sieltä ja miten mä sanoisin sen. Tietysti me ulkoapäin siis omaksutaan asioita paljon ja sitten ihan hyvä kysymys unelmien kohdalla on myös se, että onko tämä mun oma unelma vai onko tämä jostain, onko se mun vanhempien unelma tai mun ajatus, että näin kuuluisi tehdä, koska se kuuluisi tehdä ei ole sama kuin unelma. Et löytää sen, no sitä mitä parempi yhteys on oma itseen, niin sitä helpompi on myös pysyä siinä linjassa, että ei välttämättä tarvitse olla selkeää kuvaa siitä, mitä haluaa, vaan se, että mihin se oma tunne vie. Että mä huomaan, että mulla on tosi hyvä fiilis, kun mä teen tämmöisiä asioita, no tätä lisää sitten, kiitos. Ja mitä kaikkea se voikaan sitten olla, jos mä olisin tosi tarkan vision tehnyt vaikka vuosi sitten, että kuinka vuoteni nyt tästä sitten menee, niin en mä olisi edes osannut kuvitella sellaisia asioita, mitä sitten kun se vuosi toi tullessaan. Ja mä en osannut unelmoida niistä asioista, mitkä mulle nyt on unelmia ja siis on totta. Että mun mielestä se koko tämä mun elämä tällä hetkellä on sitä oman unelman elämistä. Eikä se ole sitä, että se on tuolla jossain. Sielläkin on asioita, mitä kohti mä haluan olla menossa, mutta mä oon tosi onnellinen siitä, mitä on just nyt. Joo, todellakin. Sehän siinä varmaan onkin siinä unelmoinnissa ja siinä, että pitää olla niinku ankkuroituna tähän hetkeen kuitenkin ja olla niinku tyytyväinen myöskin tähän ja nähdä ne mahdollisuudet ja sellaiset. Ja tuohan voisi olla ihan hyvä niinku työkalukin tuo unelmointi tavallaan itsensä niinku tuntemiseen, itsetuntemuksen lisäämiseen. Että varmaan sitäkin niinku tavallaan monet ei sitä niinku, siitähän voi niinku tosi hyvin saada sellaisen niinku tosiaan joku oivalluksen, kun sä lähdet niitä omia unelmia, niin kuin, että ahaa, mulle tuli tällaista, mikäs juttu tää mun sisältä on, ja enpä olisi ajatellutkaan tällaista, eli sillä kirjoittamisella on aika suuri mahti. Sulla on tullut myöskin, oot tehnyt tällaisia kirjoja, tai onko ne ohjelehtisiä, vai miksi niitä niin haluaisit itse sanoa? Että... Mä sanoisin niitä tehtäväkirjoiksi, koska mulla on hyvin vähän ohjeita kenelle, mutta mulla on ne kysymykset. Joo. Mä uskon siihen, että jokaisella ihmisellä on omat vastaukset, mutta jo pelkästään se, että istuisi alas ja kuuntelisi ne omat vastauksensa, niin se on jo tosi paljon. Ja se kirjoittaminen auttaa siinä, siis tämä tehtäväkirja, tuossa on kysymys ja loppusivu on sitten tilaa sille omalle vastaukselle ja sen näkyväksi tekemiselle. Että kun sen kirjoittaa, niin se monesti vasta siinä tulee todeksi, ai mä tosiaan ajattelen näin, kun siirtää järkeä syrjään ja antaa sen tekstin tulla sydämestä hyvin vapaalla kirjoituksella, niin huomaa, että täältä tulee tämmöistä, mitähän tämä tarkoittaisi. Niin, just ihan intuitiivinen kirjoittaminen, että olen itse tehnyt sitä kanssa jonkin verran ja se on uskomatonta, että mitä sieltä niin kuin lähtee sitten tulemaan ja se ei tarvi olla mitään niin kuin
että nyt mun pitää mielelläni ajatella, että tämä on Joo. oikein. Joo. Että sitä on niinku itse harjoittanut, kun aina niinku miettii, että onko tämä nyt oikein, niin kun sellainen vähän haluaa kontrolloida sitä. Mutta sitten kun vaan lähtee kirjoittamaan, on se kysymys siinä, niin siitä tulee ihan mielenkiintoisia seikkoja esille. Että... Ja sitä voi myös harjoitella, että sehän aluksi, jos tulee paljon se järki sinne väliin ja sanoo, että no et sä voit tolleen ajatella. Että kauheeta nyt täällä tulee tämmöiset, mä en tiedä mitä mä tälle tekisin. Tai huomaa jonkun suuren unelman, että no ei voi olla koskaan mahdollista, että rupeaa puuttumaan siihen omaan tekstiinsä. Mutta sitä voi harjoitella, että joo, sinne saa tulla vaikka sinne tekstiinkin, kun kirjoittaa, että huomaan, että mulle tulee nyt tämmöinen vastustus tai huomaan, että mun järki alkaa taas sanoa, että ei se ole mahdollista. Ja sitten voi aina palata siihen, että no mitä musta tuntuu just nyt. Tuntuuko musta, että se voisi olla mahdollista? Ja päästä takaisin siihen tunteeseen enemmän kuin siihen ajatteluun. Mehän ollaan hirveän hyviä ajattelemaan yleensä, kaikki puhki analysoidaan. Vasen aivolehto on kehittynyt sen verran, että... sitten pääsisi takaisin siihen, että no miltä musta tuntuu, koska se kertoo sitten sen sydämen, miltä musta tuntuu. Ja voi myös käydä ihan sitä, että fyysisesti miltä musta tuntuu, koska keho on tosi viisas. On, ja se on justiin niin kuin, tuo on hyvä mun mielestä, että miltä musta tuntuu, koska nykyään me aika hyvin ne kaikki tunteet niin sanotusti padotaan sitten tänne kehoon, että eikä me anneta niin paljon arvoa niille oikeasti ne tunteille, mitä sitten meidän viisaille ajatuksille annetaan, että sitä kuunnellaan paljon helpommin, mutta se tunne kertoo aika paljon, niin kuin, kun sitä vaan uskaltaa lähteä kuuntelemaan. Kyllä. Ja keho, tavallaan se on sitä kehotietoisuuttakin sitten myöskin, että se on tärkeä aihealue. Joo, ja kirjoittaminen tuo sitä hirveän hyvin näkyväksi. Ja sitähän se on turvallista, että vaikka kirjoittaisit mitä, sä voit saman tien työntää sen takkaan tai silppuri, jos tulee liian heviä tekstiä. Tai sitten katsoa, että okei, että tulin kirjoittaneeksi tämmöistä, että mitähän tämä mulle tarkoittaa, että onko tämä nyt se mun sisimmän viesti itselleni tällä hetkellä. Voisinko mä ajatella, että mitä tämä, voisiko tämä olla mulle totta? Niinpä, tuli tuossa mieleen tuosta, että kun on kirjoittanut jotain, mä muistin joskus teininä piin kirjoittaa, tai en ole teininä, jossain, no olin pitänyt useamman vuoden ja sitten menin Ruotsiin vaihtoon ja sitten aloin lukemaan niitä tekstejä taaksepäin. Mä jotenkin alkoi niin hävettämään, niin kun mä lähdin sieltä Ruotsista vaihdosta pois, niin mä heitin sen mun päiväkirjan roskiin. Nyt on monesti sillä vähän, että no kannattiko sitä nyt tehdä, mutta ne oli jotenkin niin ne tekstit sellaisia, että no joo, nämä on kyllä niin tyhmiä vähän ja hävetti vähän jopa, että en mä oo tällainen. Mä dumppasin sen sinne roskikseen, että se on vähän välillä harmittanut, että sieltähän mutta se on varmaan ehkä se on ollut niin totuudenmukaista ja raadollista se, kun on kirjoittanut, niin ei ole ehkä halunnut nähdä sitä silloin tai pystynyt katsomaan sitä silloin. Että se on hyvin niin kuin, tavallaan vahva voima sillä kirjoittamisella kyllä. Joo, ja mä uskon myös siihen, että kaikkea omaa kirjoitusta ei välttämättä tarvitse säästää. Että se prosessi sillä hetkellä on tärkeintä saada se itselle siihen näkyväksi tai pois sieltä omasta systeemistä, vaan niin kuin ulos tähän, koska muutenhan se vaan kieppuu siellä päässä ja mielessä tai kehossa. Ja sitten toisaalta me ollaan siis verkkokurssilla paljon tästä keskusteltu siellä ryhmässä, kun mietitään näitä luentomuistiinpanoista päiväkirjoihin saakka, että mikä merkitys niillä on nyt. Ja onhan se melkein aina tulee jonkunlainen semmoinen, miten mä oon tolleen voinut ajatella ja hävettää, mutta sitähän on yleensä monta vuotta aikaa. Että silloin on sillä parhaalla tietämyksellä ja sillä elämäntilanteella niin kun siinä sen asian keskiössä ollut. Ja nythän sitten katsoo taas niin kuin paljon viisaampana elämää nähneenä sitten siihen, miten sä oot voinut ajatella? Mutta ehkä se tulee se itsetuntemuksen ja sen kautta myöskin se itsensä hyväksyminen, että sitä ei enää niitä omia tekstejä, omia virheitä, omia niin kuin katso sillä niin että no, että mitä menit tekemään, että oli miksi näin, että sillä niin ne kuuluu siihen koko prosessiin ja katsoo paljon lempeämmin itseä ja niitä omia tekojaankin sitten. Kyllä. Ja siis jos menee omia päiväkirjoja lukemaan, niin ehkä voisi löytää sellaisen näkökulman siihen, että millä myötätunnolla suhtautuu siihen silloiseen itseensä, joka on ollut ihan niin kuin, mitä ne tunteet ikinä onkaan ollut, mutta siis tiennyt paljon vähemmän kuin mitä nyt itse tietää. Että voisiko ajatella, että hyvinkin lempeästi ja myötätunnolla. Ja ehkä voisi myös, niin kuin, mä ajattelen, että voi kirjoittaa vaikka marginaaliinkin sille, sen aikaiselle itselleen, että sä tulet selviämään tästä ja että vitsit, kun sä tietäisit nyt sen, mitä mä tiedän nyt. Niinpä.
suhtautuisikin siihen toiseen, että se on hirveän luonnollista se, että kun hävettää, että ei, miten mä oon tälleen kirjoittanut tai niin silmiä pyöritellen lukee niitä tekstejä. Mutta mä ajattelen, että ehkä silloin olisi kaivannut sitä myötätuntoa, mitä nyt pystyy itselleen antaa. Ehdottomasti joo. Mutta näin se vaan elämä menee. Näin ja se menee. Sulla mainitsit tuossa, että sulla on verkkokurssia, sulla on siellä tosiaan noita tehtävävihkoja, sitten teet niin kuin henkilökohtaista valmennusta, Joo. sitten tosiaan meet koteihin järjestelyhommia Joo. tekemään, luennoit. Että sulla on niin kuin ihan älyttömästi monta rautaa tulessa, että oot oikein, niin voisi sanoa kyllä, että liekeissä niin sanotusti. Että Vihdoin viimein, kun pääsee tekemään Niin. sitä, mitä haluaa tehdä, niin joo, tuo on aivan mahtavaa, että siinä mielessä kyllä ihan mahdottoman inspiroiva monessa muussakin mielessä, mutta just että kun oot lähtenyt tavallaan omalle tielle, omaa polkua ja viitoittamaan myöskin sitä, että niin kuin, vaikka ei ole jotain ammattia vielä niin kuin näin opetetaan, niin siitä voi tehdä kuitenkin ammatti, että kun seuraa sitä omaa niin kuin, tavallaan vaistoaan, viettiään, kyllä. itseään, niin Kyllä. Ja sehän nykyisin on niin ihanaa, että sen mitä oikeasti haluaa tehdä, niin sen ei tarvitse olla olemassa jonain tiettynä muottina tai jonain tiettynä ammattina. Tai sen ei tarvitse olla vielä olemassa, vaan sen voi luoda itse. Ja se on tässä ajassa ihan mahtavaa. Että sen ei tarvitse olla mitään perinteisen, vaan siihen voi yhdistää kaikkea, mitä sä oot oman elämän aikana tehnyt ja mistä sä oot ollut eniten kiinnostunut ja mikä sua eniten koskettanut. Ja sitten niistä palasista luoda jotain ihan omaa. Jokainen voi tehdä tämän. Niinpä. Business-maailmassahan puhutaan paljon sitä oman koren löytämisestä tavallaan. Jos ajatellaan, niin se on varmaan aika tärkeää juurikin se, että mitkä on mulle luontaista ja mistä mä niin kuin, esimerkiksi on hyvää ja mitä mulle lähtee niin toteuttamaan. Että lähteekin se niin kuin, tavallaan sieltä omasta sisimmästänsä käsiin, eikä ajattele, että okei, että tossa nyt olisi tollainen, että mihin mä voisin tarjota tällaisen ratkaisun, mutta ei mä oikeasti se kauheasti kiinnosta tuo juttu, että lähteekin sieltä niin kuin vähän toisesta vinkkelistä sitten. Että mä ajattelen, että siis se mitä nyt tällä hetkellä teen, niin tulee kyllä niin mun omasta ytimestä ja sen mä haluan myös niin kaikessa mun työssä olisi se, että ihminen kohtaisi sen oman ytimensä ja pystyisi niin sieltä käsin tekemään, mitä sitten ikinä tekeekään. Sillä ei ole hirveästi väliä, vaan se, että pääsee toteuttaa sitä omaa itteensä ja semmoista, minkä kokee niin kuin omaksi tehtäväkseen tässä hetkessä. Ja se voi olla jotain muuta myöhemmin tai se voi kasvaa tai muuttaa muotoonsa, että mitä ei tarvitse niin kuin hakata kiveen, vaan voi elää siinä niin kuin tässä hetkessä ja katsoa, mitä tapahtuu. Ja luoda koko ajan. Koko ajan, kyllä. Että se ei ole sellaisia, katsonko eilen aamu-tv:ssä jotain luovuudesta näin, ja siinä oli heti, että ihminen maalas. Ja sitten itselle niin on niin sellainen, että ollut aina se, että mä en ole yhtään luova, kun en mä osaa piirtää, kun mä saan laulaa niin kuin näin. Ja se on sellainen hyvin vahva uskomus ollut. Ja heti niin kuin huomasin, että itsessä niin sellainen tunnemyrsky, niin kuin, että no taasko sitä luovuutta tuodaan esille siinä mielessä, että pitää piirtää tai laulaa. Että eikö se voi olla nyt jotain muutakin? En sitten katsonut sitä juttua, mutta uskon, että siellä nyt varmasti oli sitten kerrottu siinä, että se on voi olla muutakin. Joo. niin, se on niin kuin, että itse asiassa ajattelen, että se luominen on enemmänkin sitä koko niin kuin elämän jokapäiväistä luomista, uutta mitä teet. Ja vaikka ihan vaan menet katselemaan jotain järveä ja teet siinä jonkun kiviröykkiön, niin sekin on jo luomista. Että ilman muuta. Ja ylipäätään se, että mikä on luovaa, niin pelkästään jo se, millä tavalla omaa elämäänsä katsoo. Että sen ei tarvitse olla sitä aiemmin opittua, vaan se voi olla joka päivä jotain, menee eri reittiä töihin tai muistaa välillä katsoa taakseen, koska maisemat näyttää erilaiselta. Joo. Se voi olla tosi niin kuin, tavallaan pieniäkin asioita, mutta ei ne oikeasti ole pieniä asioita, vaan ne tuo aina jotain lisää, ettei kierrä sitä samaa polkua ja ajattelen että 10 000 samoja ajatuksia, mitä on ajatellut eilenkin, niin kuin me tehdään kaikki, vaan se voi olla jotain sellaista, mitä voi löytää vaan vähän katsomalla toisin. Ihan joo, mahtava juttu ja yritän metässä, kun samoilla on pienen pojan kanssa ja itsekseenkin, kun jos käy lenkillä, niin aina katselen niin kuin puita ja jotain kiviä ja niin kuin kiinnitän huomiota. Ja jotenkin niin kuin se on niin kuin jotenkin niin kuin ihan älyttömän tärkeä juttu mielestäni niin fyysiselle terveydelle, mielelle ja sitten, että silloin yleensä myös sen jälkeen tulee aika niin kuin kuningasajatuksia niin sanotusti, että niin kuin, joo, en vaan olekaan niin kuin ajatellut noin, että mistä tuo ajatus nyt tuli.
olen huomannut sen ihan tosi niin kuin vahvasti, että silloin kyllä tulee tilaa sille. Mä oon itse valokuvauksen kautta löytänyt sen kyvyn katsoa, että enää mä en välttämättä tarvitse siihen kameraan, mutta pitkään mä tein sitä, että mulla oli aina kamera mukana ja mä missä nyt tahansa sitten kuljinkin ympäri kaupunkia tai just jossain Pyynikin metsissä samoilemassa, niin tarkastelin sitä omaa ympäristöä kameran kautta. Ja sitten kun oppi sieltä löytämään niitä yksityiskohtia ja tämmöisiä, katsomaan niin kuin eri vinkkeleistä ja hakemaan kuvakulmia ja katselemaan ylipäätään ympärilleen, niin se on jäänyt sellaiseksi tavaksi, että nyt ei välttämättä tarvitse olla se kamera edes siinä, vaan se, että huomaa asioita. Ja myöskin omassa arjessaan huomaa ja pystyy arvostamaan sellaisia asioita, mitä voisi muuten sivuuttaa itsestäänselvyyksinä. Totta. Ihan mahdottoman tärkeitä kyllä asioita nämä ja oivalluksia. Pieniä, niin pieniä, niin kuin sanoit, pieniä juttuja, mutta oikeasti ihan älyttömän niin suuria juttuja sit loppupeleissä. Merkityksellisiä. Kyllä. Mitäs sulla on nyt seuraavaksi tulossa? Niin, onko sulla kursseja tai live-kursseja vai ja mistä sut tavoittaa? Mulla on alkamassa nyt ensi viikon maanantaina, eli maaliskuun alusta on taas alkamassa uudestaan tämä Unelmien kotiverkkokurssi. Joo. Ja se on niin kuin livenä käydään se verkkokurssi vai? Se on siis se sähköpostikurssi. Joo. Kuukauden ajan saa aina yhden sähköpostin päivässä ja sitten siinä on se ihana Facebook-ryhmä, mistä on kyllä tullut niin kuin vuoden aikana sen koko kurssin sydän. Et pelkästään jo se, mun mielestä se meidän ryhmä on niin kuin koko kurssin arvoinen. Aivan mahtava, missä voi todella niin kuin jutella semmoista arkisista asioista, missä nyt ei välttämättä tule jossain kahvipöydässä juteltua, jakaa kuvia ennen ja jälkeen ja sitten jotenkin innostuu sitä muiden tekemisestä ja tulee oivalluksia, tosi hyviä keskusteluja. Ja sitten mulla on tulossa monenlaisia tämmöisiä pukeutumiseen liittyviä juttuja, sisustamiseen liittyviä juttuja. Mä teen yhteistyötä sisustussuunnittelijoiden, pukeutumisvalmentajien kanssa. Okay. Ja mitäs mulla muuta olisi? Valokuvaamisen tämmöinen kuvakulmia arkeen verkkokurssi on myös semmoinen just, missä opetellaan katsoa sitä omaa arkea toisin. Nettisivulta löytyy juttuja paljon, sanditalarmo.fi. Okei, sinne suunnatkaa kaikki sitten kuulijat. Ja ollaan tässä nyt tovi juteltu ja jotenkin aivan mahtavaa ollut jutella susta luohuu sellainen lämmin energia, jotenkin hyväksyvä ja niin kuin ihan suosittelen kyllä todella lämpimästi tulemaan sulle vaikka valmennukseen sitten tai sitä kotiasiaa miettimään tai nettivalmennus, sekin on nykypäivää, että nekin on tosiaan tosi hyviä. Niin ei mitään. Me jatketaan varmaan vielä vähän täällä juttelua, mutta tässä tuli varmasti hyviä juttuja kaikille teille kuulijoille. Yes.